Se on Marfintech, morjes ja tervetuloa jälleen kerran Gran Turismo 3 Let's Play-videon pariin. Ja mennään vähän vakoileen, että mitä voitaisiin seuraavan kerran tehdä, mutta sitä ennen käydään pesemässä auto. Mä en ihan varma muista, jos mä viime kerran jälkeen pestä tätä. Ja toivottavasti mun mikrofoni äänittää tällä kertaa mun ääntä, että eikä jos samalla lailla kuin viimeksi, mä taisin vaihtaa tähän nää öljykkin viimeksi, mutta no. Vaihdetaan nyt. Mä en tiedä muutoksen kirkkaammaksi. Ja mennään kattoon, että mitä me voitais tällä kertaa ajella. Eikä viimeksi mä ajoin ton Japanese Car Championshipin, joka ikävä kyllä mun selostus ei tullu tallettunut mihinkään, joten oli vähän siinä tyhmä juttu, mutta sille ei voi mitä. Nyt mä tarkistin, että mun mikrofoni näkyy siellä ääniprofiileissa ja pitäis toimia tällä kertaa. Mä näkin ne kaikki ajettu jo. Boxer Spirit, 80 Sports Car, Turbo. Ja täällä olis Apricot Hill Raceway, ja Test Course ja Grand Valley. Lähdetään purkaan näitä. Skylinella. Ja mä menin tällä kertaa ihan sokkona sisään, joten saatetaan joutua tekemään muutoksia, varsinkin sitä testkouluseen varten pitää saada huippunopeutta jostain. Ja muuten tää taitaa olla aika lailla niinku, en tiedä, mitenkä lujaa toi esimerkiksi toi New Beetle menee mutkissa. Veti ihan äärirajoilla tonne melkein penkalle asti, että ei välttämättä ihan niin läpihuuto juttu kuin mä ajattelin. Ja vähän pienessä kahvassa, se on spoileri ja kaikki. Onks toi joku äkänen versio? En tiedä. Onks RSI-versio, mä en tiedä tiedä mitä noita New Beetlejä tässä pelissä on, mä en ikinä oikein perehtynyt. Ainakin se tulee perässä ihan saatanasti, että katsotaan miten pojan käy. Tultiin vähän kahvassa liikaakin, niin pipariksi, mutta me ollaan edelleenkin johdossa. Eikä mistään tuommoista rangaista. Onneksi renkaat ei kulu tässä hommassa nytten, niin kolme kierrosta me ei saatu puolen sekunnin kaula ensimmäisellä. Saatko suoralla mitään eroa aikaiseksi? Paljonko ottaa suoralla? Tää on 250. Ottaa melkein 260, mutta pitkäksi meni. Huippunopeutta hakiessa. Sieltä tulee persoosi kiinni. Siitä vaan täysiä tyylipisteitä ei jaeta. Se on sitten hyvä, jos saisi tällä kertaa tämän homman nollasijoituksella. Nollasijoituksella saisi tehtyä, niin se tietäisi hyvää niinku profiitin kannalta ja kauheessa sladissa ei saisi antaa tollasta sille yhtään. Ja meinaan käyttää sitä tilaisuuden heti hyväksi. Kauhoja aliohjaamaan. Siitä hienossa kahvassa. Jos tätä vähän heittelee ja saa sen siihen Skyline Sladiin, niin silloin tää menee hienosti. Pitää saada semmoseen pieneen neliveto oversteeriin, niin sit se menee hienosti. Kummikas sillain, että se ei oo vielä driftaamista. Himmataan vähän aikaisemmin. Oikein osaa kunnolla tätä rataaka. Onks tää Apricot Hill väärinpäin? Oh. Sitten mennään taas eteenpäin.
Okei, ei olis pitänyt painaa käsijarrua. Ei olis pitänyt painaa käsijarrua. Onneksi mä olin sen verran edellä, että se ei päässyt eteen vittu. Siinä oli niinku tunarointi oikein kunnolla. Yritti jotain käsijarrua vetää sinne väliin. What the fuck were you thinking, man? Kannan muistaa se, että tässä... Varsinkin tässä kolmosessa, mä en muista millainen Gran Turismo nelosessa on toi käsijarru, mutta tässä kolmosessa se oli semmonen... Oikein mitään niinku lähtee vaan pito kokonaan, se on niinku... Vähän semmonen ihmeellinen tässä pelissä ollut maailman sivu. Ja siitä Skyline Oversteerillä. Viimeiselle suoralle voitto kotiin. Elikkä 1/3 naputeltu tällä kertaa. Meinas ottaa ohra leipäsää viimeisellä kierroksella, mutta onneksi mitään ikävää ei päässyt tapahtuun. Elikkä New Beetle RSI se oli jo, niin kuin ajattelinkin, se on se saatanan monen spoilerikin. 15 donaa! That's new real money. Okei, tota, tähän väliin toi Grand Valleo ja säästellään toi Like the Wind, tai toi Test Course viimeisessä, koska ettei tarvitse säätää edestakas. Tosiaan, ettei tarvitse säädellä sitten edestakasin, niin palataan se, ajellaan se ovaali viimeisenä. No, jännän värinen Subaru Impreza WRX STI, hyvin todennäköisesti. Ja sitten siinä our nemesis, the Volkswagen New Beetle RC. Noniin, perkele! Pipariksen se meni. Kaikki meni edelle. No, ei se mitään. Tota runtua pesää. Saatiin pienellä jarrun napautuksella perä sen verran irti, ettei aliohjattu sinne puskaa. Sitten eteenpäin. Kiitos kun ajot mua päin. Autto vähän tohon, autto kääntyy siinä mutkassa ja aliohjannu niin pahasti, kun se ajoi mua tonne kylkeen. Ja sitten... Mr. New Beetle. Bye bye. Siinä tultiin niinku... kahvassa vähän. Tää on kyllä todella hauska ajaa tää Skyline tossa... Mitä mä kutsun Skyline Oversteeriksi. Et se on tossa niinku sillä lailla rajamailla, että se ei lähde niinku sladiin. Mut se menee pikkusen sellaisessa pienessä oversteer luisussa. Oikeesti jos kattoo matskua, vaikka Best Motorin, vanhoja Best Motoringeja, missä ne ajaa näillä R32 ja 33 ja sitä rataa Skylinella, niin näkee kun ne menee sellaisessa pienessä sladissa, mutta ne ei kuitenkaan niinku driftaa. That's what I'm talking about. Ei ihan taittunut, mutta meni kohtalaisen hyvin silti. 3 kierrosta tätä pitkää rataa. Yrittää kuskeen, tulee oikein kunnolla. Vai äärirajoilla niin sanotusti. Vaihdoin kyllä kakkoselle, mutta ei ottanut mun painallus. On vieläkin mun tehtävällä hommata PS2-ohjaimia. Mut ohjainten korjausprojektikin menossa, mutta kun en ole niin yksinkertaista. Olen aikaisemminkin sanonut, niin mun tehtävänä tuo on 3 rikki näistä PS2-ohjeita tuo, jos mä saisin tajuttua niistä yhden toimivan, niin mä olisin tyytyväinen.
kaukana perässä. Jotakin paljon pirusti helpompi rata, kun se oli se äsken. Nyt lähti slari. Nyt driftatti. Ja pyörähtikin vielä oikein päälle. Not cool. Mä ajattelin, että se menis... Saisin sen siitä taittuu hienosti, mutta ei, se pyörähti. Pyörähti. Siinä meni vähän pitkäksi. Ja se mitään johdataan edelleen. Ei saa sitten kauheasti kämmäillä tällä viimeisellä kierroksella. Ei RSI pääse ohitte sieltä. Siinä olisi voinut pistää lusikan pohjaa vähän aikaisemminkin. Mutta otin varman päälle. Oi pojat, tää on hauska auto. Tää on hauska auto. Voi muuta sanoa. Mitä neliveto luisua. So much fun. Mä oon tässä 5 vai 6 vaihdetta. Toivon, että 6. Lähti vähän liikaa luistaa. Tosin tää pyörähdetty niinku edellisellä kierroksella. Ja vielä kunnialla se viimeinen mutka siitä. Siinä ja siinä. Se koitetaan. Ei oo ku 5 vaihdetta. Harmi. Jotain taktista juttua täytyy tsekkailla sit siihen seuraavaan. No niin, sitten vielä viimeinen, eli test kourus. Mä toivon, että meillä saatan joutua hakeen sen full customizable vaihdelaatikon. Mä koitan ensi, että kulkeeks tää tarpeeksi tällä vakio laatikolla. Mä meinaan veikkaan, että ei. Oikein mitään voida säätää. No, näillä koitetaan. Sitten haetaan toi täysin säädettävä vaihdelaatikko, jos ei vauhti riitä. Mä vaan muistan silloin ennen vanhaan, muistan, että Skyline ei ole kovin hyvä näissä vakiosta. Mutta mun mielestä se oli enemmänkin se Like the Wind-kisa kuin tää tavallinen test course. Se on mielenkiintoinen kysymys. Paljon tuossa Beatlessa on huippunopeus? Mä veikkaan, että nämä muut kyllä pestää, mutta paljon toi Beatle kulkee loppupeleissä. Ainakin jää koko ajan tällä hetkellä, että tämä menee mennään hyvän 300 vakiona. Tai siis niillä vireillä, mitä mä oon tähän laittanut. Mä vissiin viritin tätä kyllä jonkin verran, mutta tää taitaa tää 305 kilsaa tunnissa riittää tän kisan voitto. Mikä on hyvä asia. 307. 308. 309,6. 310. Ainakaan vielä tullu ohitte. 311 tulla huippunopeus. Ei oo vielä kaiteeseen. Mutta joo. Tulee siellä perässä kyllä, että vähän kasvaa tuo ero vissiin koko ajan, mutta kyllä ne siellä aika hyvin roikkuu.
315, 16, 17, 18, 19. Ei mennyt ihan 200 mailia tunnissa. 318 kilometriä tunnissa. Ja se taitaa onneksi riittää tää homman voitto. Olis taitoa ja viitteliäisyyttä, niin viitsis yrittää pitää sen siinä olla suorilla siinä 317 kilometrissä tunnissa, ettei se vedä tuota olleen takapakkia. Mikä nyt on oikea termi onkaan kyseiselle ilmiölle. Onko se vaan Gran Turismo ilmiö? Koittaa pitää tässä 306. Mestariluokan kaasujalka. No. Voi pojat, se on lähellä. Se ei muuten ole se Beatle, se on se keltainen auto. Nyt katsoo tulosluottelussa, joka se oli niistä. Se ottaa mua kiinni. Miten se voi ottaa mua nyt kiinni? Sitten jos ei ajelis, se on seinä. Viimeinen kierros on mentävä paremmin. Se on Silvia, saatana. Kautta. No nyt tässä tuli jännää, ei tullut semmonen ihan läpihuuto juttu. Ja muutenkin tää ovaali katto on ehkä maailman tylsintä katteltavaa. Mutta ei tää kaaren oikein kunnolla. Karre oikein kunnolla. Sitten kohti viimeistä kierrosta. Tätä kaksi kierrosta olisi voinut hyvin riittää tätä lajia. Yksi sekuntia. Onks toi Silvia? Näyttää ihan Silvialta tossa. Niin huono resoluutinen kuva, että on mitään selvä. Tää lunttu tiskii. Mä haluun mielenkiintoista nähdä monen edes, kun se RSI tulee. Onneksi niitä tulosluottelut sen, että on odotella niitä kauhean kauan. Katsotaan koko tulosluottelu tämän kisan päätteeksi. Tää on niin saatanan pitkäkin tää ovaali tässä pelissä. Vielä yksi mutka ja sitten saadaan kaarrettua itsemme maali suoralle. Kilometriä tunnissa. Tämä pelaaminenkin on tylsää. Tässä olisi sellainen auto, mikä kulkisi oikein kunnolla, mutta kun tässä kaksi minuuttia kierros junkaamissa tällä
tämmöisen autolla, mikä ei kulje kauhean lujaa. Ja maali. Tämä oli vielä paras kierrosaika siellä viimeisessä. Ensin melkein 2 sekuntia. Oli se Silvia Spec R Aero Impreza Serra WRX STI version 6 ja sitten siellä Skyline GTR V-Specki. Ja New Beetle RSI jäi viidenneksi ja sitten siellä oli S4 paska. Joten saatiin tää, mikä tää oli, turpojuttu, turpomonster homma pakettiin tällä kertaa ja katsotaan vielä minkä auton se meille antaa ja sitten pistetään villit pussiin tältä kertaa. Ja se antoi meille Mainz Lancer Evo 4 vai 5, kun tää on? Evo 4 tai 5. On merkeissä selvää tässä perseessä. Mutta legendaarinen Mainz tuunattu lanseri, erittäin siisti. Me likes. Joten semmonen Gran Turismo tällä kertaa ja jos tykkäsit tästä videosta, niin paina sitä tykkään nappia. Ja jos et tykännyt, niin paina sitä älä tykkään nappia ja sitten nyt kannattaa tilata mun kanava, jos on vielä tilannut, saat suoraan mun videot sun tilausboksiin silloin, kun mä uploadan ne YouTubeen. Mut seuraavaan kertaan, Madfintech out, morjes!